Heti ulos sieltä! Veseli, mikä kirjasto, hei! Heti ulos sieltä! Tai kunnian kukko laulaa tämä semmoinen itkuvirsi, ha? Siinä! Läträt vaan siellä niinku huomista ei tulisi. Mikä siinä oikein maksoi? Setämies, sun pitää ottaa iisisti. Eikä siinä mikään maksanut. Suomessa vesi on ilmasta. Mitä? Miten niin vesi voi olla ilmainen? Ja sitä paitsi se maksoo, koska maksavat asiakkaat joutuu jonottamaan, hei. Tota yhtä jätkää lukua ottamatta, täällä ei ole maksavia asiakkaat jonoksasti. Mikä emme muka jonota ja maksa? Joo, jonotan maksaa. Kiitos kysymästä. Oi. Hemmetin teini! Miksi sä otat vessaan mun tabletin? Sitä ei saa ottaa sinne! Mä katsoin YouPorniin! Tai siis YouTubeen siis, niin. Se on työkone! Sillä tehdään töitä! Jotain mistä teette paljon tiellä täällä! Täällä kukaan muu ei tee töitä! Kun ei täällä ole asiakkaita. Siitäkin piti muistuttaa, ha? Mitä sinä äiti nyt haluat? Minä haluan pelata. Kaikki pelaa ja kukaan ei tee mitään! Ei minulla ole kuumetta. Kun minä kokeilin, onko sinulla semmoinen toinen asia otsassa. Häh? Miten niin en saa valita omia täytteitä pizzaa? Koska minä olen valinnut ne jo ja tehnyt sen perusteella tuon ruokalista. Ei tämä ole mikään karkkikauppa, vaan tuo menu on sitova. Jokainen pizza on täydellinen mestariteos. No siinä tapauksessa voit kyllä pitää tämän typerän menys. Ja voitte pitää tämän typerän läävän. Mä menen muualle ostaa mun kinkkuananaspizzan. Arvon herra, suuri herra, älkää menkö. Saatte pizzan kyllä ihan minkälaisena tahansa. Helvetti! Mitä sinä oikein puuhaat? Ei mun tarvitse palvella tommosia sivistymättömiä kinkkuananasidiootteja. Niin just! Tää on meidän rafla! Me saadaan valita meidän asiaa! Te valitsette konkurssin! Te valitsette katuajan ja mierontien! Ettekö te tajua, että asiakas aina oikeassa? Asiakas on aina oikeassa! Aina oikeassa! Pisahana! Pikuali, soita hätänumeroon! Ai pissa hätänumeroon! Äiti, mitä tapahtui? Missä mä olen? Poika parka. Sai sydänkohtauksen. Tai infarktin tai muun. Kuulemma liiasta stressistä. Kuka ihmeessä soittaa meidän kansallislaulu täällä? Lääkäri kaski hieman rauhoittua. Mutta missä on Ebi, Tania, Pikkuali? Missä ne on? Ne lähti jo. Jonkun pitää hoitaa ravintola. Mutta äiti, sinä jäit hoitamaan poikasi. Niin. Tai oikeastaan mä halusin pelata tää peli loppuun. Tabletti tänne! Se on työkone! Sillä tehdään työasioita! Pakko mennä töihin! Ne tomppelit ei pärjää ilman minua! Shhh. Ei oo mitään hataa. Ei siellä ole asiakkaita kuitenkaan. Mitä? Me tarvitaan asiakkaita! Ja anna se tabletti nyt tänne! Ne on ihan toisenlaiset tabletit, mitä sinä kaipaa. Lääkäri käski rauhoittua tai on hengenlähtö lähellä. Otapa tämä, niin helpottaa. Enkä ota! Mä käyn käsipesulla, ettei saa mitään sairaalabakteeria tai viraali-infektiota. Annetaan lääkeiden vaikuttaa sillä väliin. Hei faija, tsiikaa ulos! Ihme pervojengi päälöilee inee! No kun haetu sisään? Olikohan tää oikea lamppu? Onkohan tää Alin erilainen kebab, jossa asiakkaan sanoo laki? Joo. Niin kai sitten. Siinä tapauksessa taidan tilata ohi menyyn. Mitä? Kuules nyt. Ebi, muista mitä Ali sanoi.
Niin just, faija. Miele nyt ylpeytä, ettei alisitte saa suutta slaagii. Mitäs arvon herralle sais olla? Tahtonne on lakini. No alkuruuaksi. Sä laitat tän perunkin tolle dönerille ja piirrät sille kasvot tällä huulipunalla. Jätkät, hei, heti tänne. Tää on vielä friikimpi paikka kuin mitä me luultiinkaan. Ebi, mikä meininki? No, mitenköhän se sanois? No onko väkeä vai ei? Kyllä, väkeä piisaa, mutta näiden tilaukset... Niin ne tilaukset on just niin kuin pitää. Muista, asiakas on aina oikeassa. Asiakas on aina oikeassa. No, mitä se sano? Sama laulu. Asiakas on aina oikeassa. Sinappia! Mä pyydän. Ei sinappia. Sinappia! Voi. Ei sinappia! Johonkin se raja on vedettävä. Juuri niin. Ali, menetit juuri kanta-asiakkaasi. Emme taida kuulua uuteen kohderyhmääsi. Abdi, hei, vieppä meidät alkon kautta poistoon. Sydämeni halajaa luontoon ja pääni kaipaa täyttymystä. Ustavat, maanmiehet, älkää menkö! Pois tieltä! Pahoittelut, Ali. Tästä lähtien työllistämme Abdia. Tärkeintä lienee, että teillä mamuilla riittää töitä, eikös? Joo. Itse asiassa mehän ollaan oikeita hyväntekijöitä. Kaltaisemme patriotit pitävät kansantalouden rattaat pyörimässä. Abdi, sopiiko jos laitan luun nenään ulos? Luun ulos. Sopiiko? Voi luoja! Nähdään, Ali. Me vienemme isemman toivot julistamaan hyvinvointiyhteiskunnan voittokulkuetta. Jahas! Hyvinvointi takapenkille on vihdoinkin hankittu pahoinvointi pussukka. Se on sun rentatasku. Siinä on. Hyvä poika. Latelen niitä pitoleipiä mun päälle. Oh, lisää. Oh. Tuossa se on. Ali, tuu istu mun naamalle, kun mä syön. Eiku tuu istu mun naamalle. Te idiotit! Muutitte mun kauniin ravintolan pornoluolaksi! Kuinka te saatoitte? Myönnetään, että homma lähti vähän käsistä. Mutta muista, että sä itse sanoit, että asiakas on aina oikeassa. Joo, mutta jälkikäteen! Ei jokaista seksipervoa tarvitse palvella! Te melkein tuhasitte minun elämäntyöni! Meidän maine! Sori, jos mä keskeytän, mutta mä haluaisin muistuttaa, että mä oon 13V ja työskentelin just viikon seksiorjana. Rakas veljenpoikani, eiköhän laiteta tämä ikävä tapaus taaksemme. Joo, en mä tiiä. Aika rankka trauma saattaa kyllä syntyä. Ehkäpä tämä olisi hyvä kriisiterapia? Kyllä mä tällä pärjään hetken ilman sossusta te. Tästä opittiin se, että jatkossa asiakas ei ole aina oikeassa. Asiakkaan oikeassa oleminen päätetään tilannekohtaisesti. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Semmoinen, sä tiedät. Hei sinä, tule Alin erilaisen kebabin, jossa asiakkaan tahto on lakimme. Ravintolassamme kultainen neste valuu huuliltanne alas. Liharullasta ruiskua majoneesit rinnuksille ja
Kaiken kruunaa palvelu altis asenteemme. Teemme kaiken, mitä pyydät. Tule heti ja laita kaverisikin tulemaan uudestaan ja uudestaan. Ystävät, sukulaiset, kaikkihan tekee virheitä. Unohdetaan koko juttu. Tähän vaan panette halvalla, eikö? Muuten kyllä, mutta kanttiinissa ei taida olla halvaa. Pikku oli. Anna sinappi.